Monninkaan ekana koneeseen. Joo, pallopaikka. Kauas tuo lento kesti? 10,5 tuntia. Niin, 10.45. Aika perus tommonen istumisoperaatio. Pikku töyttäisi. Ei muuta kuin tsemppiä pakaroille. Oi, kiitos. Nähdään Jenkessä, heippa. Tilannepäivitys. Kello on 12. Suomen aikaan 7. Ja keskellä yötä semmoinen ruuhka, että tää ei liiku mihinkään. Mitä Monni on mieltä? No ei mitään. On tässä jo vuorokausi mentykin samoilla silmillä. Mennään nyt toinenkin. Kivahan tää on. 8,5 mailia ja Maps näyttää, että tunti kestää vielä perille. Niin... Joo, palataan. No niin, ensimmäinen aamu Jenkeissä. Pakko sanoa, että on kyllä aika bussi alle jäänyt oloa, mutta täällä ollaan ja niin kuin näette, niin palmupuita löytyy. Eli paikka on oikea. Ja tosiaan eletään lauantai-päivää, eli noin viikon ajan meillä aikaa valmistautua kilpailukauteen ja tehdään vielä viimeisiä viimeistelyjä, että onhan tää pihalla heittäminen vähän eri asia kuin tuolla hallissa tai sisällä puttaileminen, että siihen vähän haetaan tatsia, niin eiköhän me ole valmiita. Tässä on ilmanen tippi kaikille, ketkä matkustaa kiekkojen kanssa, niin laittaa tämmöiseen, pistetään oikein mysteeriboksiin, niin ei mene mutkalle nää kiekot. Täällä pysyy hyvin. Katsoo tän Monnin hommaa, niin No niin. onko mutkalla? No ei. Ne suoristuu ja ajan kanssa. Seuraavaksi ohjelmanumerossa on uuden monsuunin testaaminen. Ultra Blue Hawaiian. Me ollaan Monnin kanssa aikamoisia energiajuomaharrastelijoita, niin tästä lähtee. Suhtaudutaan tähän vähän yhtä kovalla intohimolla kuin frisbeegolf. Ekana häjyy. Mitä ehtinyt ottaa? Oli niin innokas. Tää hajoaa aika samaa kuin valkoinen monsteri. On kyllä semmonen... Mikä tää niinku levinä on? Valkea monsteri, mutta ananasta ja kookosta on siinä semmonen viva. No joo. Ihan hyvä jatkoon. Buik. Ja ei muuta kuin reenaamaan. Kenttäreeni hommia. 1 bagi. Laatikko täynnä kiekkoja. Ja totta kai uusi kausi pitää olla myöskin uudet kengät. Malli on sama kuin ennenkin Long Sky 2, mutta uutta yhdistelmää. Aika hienosti kyllä, pakko myöntää. Onko Monilla uutta hinkkadaissia? Tossa on tollanen. Banaani. Sitten tietäjät tietää. Oho. Kommentteihin voi laittaa, että mihinkä liittyy nämä. Jopa minä tiedän. Niin, jopa Nikko tietää. On täällä. No sitten tää kaksikko. Tääkin on tietäjät tietää, mistä tulee. Tonkin mä tiedän. Ei muuta kuin sairaattia hinkalle. Kyllä. Taitava mies. Katsotaan mitä kiekkoa mutta löytyy täältä mukana. Tässä on nyt bagi ja mysteeriboksi tyhjennetty, niin tossa on vähän PD2. Skystone on ollut bagissa nyt viime vuonna. Tää on ehkä vähän ylivakaampi, niin tää on testissä. Sitten tässä on Cloudbreakereita. Aika paljon mun DD3 ja Nordic Phenomeita. Totta kai Fortnite pitää olla. Sitten DD3, vähän vakaampia ja alivakaa. Vähän kaikennäköisiä PD:tä löytyy. Sitten mä koitan Splicea tänä vuonna. Tää on niinku, mulla on ollut näitä FD3, näitä prototyyppejä. Nää on aika ylivakaita, mutta mä jossain kohtaa aina haluan vähän jopa ylivakaampaa, niin tää Splice. Tää ei oo mikään ihan kaikkein ylivakain Splice, niin mä veikkaan, että tää tulee olemaan aika hyvä. Sitten suorempi FD3, tämmönen S-Line stokki. Sitten Functioni rollereihin. Ei oo enää D-Line FD-bagissa, niin tää tekee sen asian. Sitten myöskin FD1, Skywalker 2. Tää on niinku ihan flatti, niin tuntuu kyllä hyvältä. Tääkin on vähän niinku testimielessä mukana. Sitten nää kaikki tietää. Svirly FD. Midareissa on kanssa uutuuksia, totta kai MD3, mutta sitten Glaciereita on pari kappaletta, niin näillä mennään varmaan niinku semmosia suoria kautta ylivakaita. Sitten on vähän alivakaampia MD3 ja tässä it's a fun fact. Saatu Macbethin nimmari vuonna 2017 vai 16. Ja kiekko edelleen bagissä. Sitten vähän hitaampia kiekkoja on Mutantti, menee ehkä Midarista. Sitten totta kai CNCitä.
MD5, kanssa midari. Pari taktikkia ja sitten 4 droppia Forelle näitä prototyyppejä. Ja sitten pari tämmöstä stokkidroppia, nää on enemmän niinku rystylle. Tää on vähän ylivakaampi. Ja tää hakattu on jopa aika suora. Tää on muuten aika kermonen. Tykkään tästä erittäin paljon. Ei muuta kuin heittämään. Nää kyllä lenti ihan hullu hyvin. Niinku, lentää pidemmällä kuin joku MD3 ja vähän vakaampi, niin jopa tohon vastatuuleen uskaltaa heittää. Ai että aurinko paistaa ja väki tyhjentyy alta aika yksikö. En ole varmaan ikinä heittänyt noin nopeasti 50 kiekkoa putkeen. On mukavaa. On kyllä pakko myöntää, että tossa oli vähän hiekkaa jalan alla ja vastatuuli ja heitto tuntuu vielä vähän ruohteiselta, niin lähti kyllä muutama niin huono heitto, että se kyllä vähän aikaan tullut noin huonoja, mutta ei kyllä mikään ihme. Heittänyt vaan hallissa koko ajan samalta alustalta, niin pitääkin tuntua vähän oudolta, mutta tästä lähtee eteenpäin. Nyt tein kyllä ihan top 1 amatöörivirhe, että unohdin laskea montako kiekkoa mulla on mukana. Niin en tiedä, kun mulla kaikki nyt taas tässä matkassa, mutta toivotaan, että mitään ei jää tänne kentälle tänään. Seuraavaksi voisi heittää vähän myötätuuleen. Äsken oli vastatuuli, niin nyt heitetään tuohon eri suuntaan, niin heitettyä jopa vähän pidempiä heittoja. Okei, heitetään ekana 2 droppia, sitten 2 PDtä, sen jälkeen 5 DD3. Katsotaan mitenkä lähtee. Olipa yllättävän hyvä. Joo, kun sai 50 heittoa alle, alkaa tuntumaan jo vähän paremmalta, että eikä tästä vielä ihan hyvää tule, kun saa vielä tässä 5-6 päivää treeniä alle, niin eihän meillä ole hätää eikä mikään. Tässä on, jos joku ihmettelee, niin pelin parhaat säkit, millä kuivaa kädet. Tulee tätä tavaraa niin paljon, että ei ole kyllä yhtään hikeä. Tässä on tää mun toinen noppalogo ja sitten hetkonen, tällä logolla tulee varmaan jossain kohtaa kans näitä saataville, niin olkaahan kuulolla. Jump Chalk Bags. No niin Monni, mä oon puhunut, että miltä mun heitto tuntuu, niin onko Monni tikissä niin kuin näin helmikuun lopussa? No, ihan hyvässä. Tuntuu ihan hyvältä. Backtree mennyt ehkä eteenpäin jopa. Jep. Katsotaan nyt. Kyllä. Mikä toi kiekko oli? Idok. Idok. Minä koira. Minä koira. Niin, minä koira. Nice. 2025 is Monni season. Reissu eka Chipotle. Väylä 1. Mikä tän paikan nimi oikein oli? Bill Frederick Park, joku semmonen. Täällä on niin monta layouttia, ettei mitään järkeä, mutta palataan tonne pitkän korin paikkaan, eli 110 metriä alamäkeä. Otan Monni kameraa kauniiseen käteen. Se on siellä. Monni kaivaa sieltä meikän vanhasta gripistä. Otetaan yksi rysti tohon Foreväylään. Haastetta. Tän mäkin haluan nähdä. Kato, kato! Tähän voisi sanoa joku, että ei mitään heikkoa. Ei. Rebelverksi.
130 par 3. Jos tää mun pari vuotta hakattu PD vielä tähän väliin, niin ainakin jos se videomateriaalia siitä. Viimeinen lento. Ainakin näytti ihan hyvältä. Ehkä kuivalla maalla. Ainoa mikä häviää niin on... Siellä se on Monnin lotsi allikaattoria syötävänä. Mennäänkö mennä hakemaan? Mennään näyttää omia alas. Että minä menen vai? Morjes. Noin. Monnin päivä on pelastettu nyt. Onkohan tää kyltti riittävän iso? Ensimmäinen kiessi pelattu. Mitä skoret näytti? Onko mitään hajua? Sain aikamoisen löylytyksen, mutta nyt ei ole ketään yllättänyt. Se vasta käynnistellään koneita. 13,6. Oli kyllä aika helppo rataakin, mutta tämmönen neppirata, mutta ihan hyvin kyllä pelasinkin, ei siinä. Kyllä. Birdie. Tuli hirveä fripa-kiima toisella kiessillä alla. On hienoa baanaa kyllä. Palmupuita ja nurmikkoa kyllä kelpaa. Hello, are you Sly Cooper? Hello. Ai että, uusi päivä ja aurinko paistaa. Tänään olisi ideana lähteä pelaamaan kilpailurataa Gavin Babcockin kanssa. Ja me tullaan itse asiassa majoittamaan myös tuo kilpailuviikko Gannonin, Gavinin, Allenin ja Sleibagin ja niitten poppoon kanssa. Ne tulee varmasti kivaa viikko, niin saa nähdä miten se Gannon oikein noihin kisoihin valmistautuu ja tekeekö se mitään eri tavalla kuin me suomalaiset. Niin miten se oikein niin hyvin sitten pärjää. Katsotaan, tulee kiva viikko. Averake jenkki aamupala. Pari leivänkäppyrää ja muroja ja mehua. Nice. I was just going to film as well. Yes, the black ash. Let's go! No way. Okay, your turn to taste the MPO best, please. Back to back black ace would be insane. Jessica Nieminen, heti holari. You go FD1? Yeah. Mä en tiedä kumman mä tähän heittäisin. Kokeillaan tätä Glacieria. Mama, come on. Bad. Tälle kyllä joutuu antaa vähän flexia, mutta eikä se haittaa. For the English listeners, he said he was going to flex the FD1 right up to the pen. You actually got it. You're Finn now. I need a you need an English translator to just guess what you're saying Yeah. for your other fan base. Yeah, normally from there I'd probably lay up high left and hope it fits. Juman keuti Jesse. Poseeraa vähän, otas noin kuvaposeeraus. Tähän tuli Glacier, kyllä tääkin näköjään riittää tähän väylään. Tuosta mies kamera selässä. No pressure. FD1 näköjään toimitti. Aivan hirveät hapat, mutta tää on varmaan mun lempiavaus tällä radalla. Alamäkeen, par 5. Lähdetään koittaa PD:llä. For you English watchers, he said hyzer foot PD right down the middle. And my favorite hole. Oh dang. Mitä äijä heittää, jos ei oo hapoilla? Tänne päädyttiin vähän liikaa vasemmalle, mutta tossa on vähän oksia on eessä, niin pitää hakea flipin kautta. Mennään vähän alivakaamalla. Edelleen väylällä. Otetaan. Mutta tästä jää joku varmaan 50 droppi flexi tonne.
PD. Drop in birthday. Jenkkien paras leipäpaikka. Jersey Mike's. 5/5. Otettiin äsken tästä yksi patja, että viedään täältä kautta tänne suomalaisten huoneeseen. Näin. Ja kun tuotiin tää tähän, niin huomattiin, että tässä olisi ollut ovi, mistä olisi voinut viedä. Joo, perus. No. Jesse Hinorainer. Who is Jesse Hinorainer? Jesse H? Heinonen. Oh. Heinonen. I'm not sure where I was getting Reiner, but... Dude, this is money. Jesse Heinonen, he's a legend. Finnish legend. I've actually heard about him. Who is Toni Srisuainen? Is that your name before? It's Toni Syrjänen. Can you say one word to my Finnish fans, Finnish people? Oh, what is it? The small animal. I know, I'm trying to think of it. Orava. Yes. Nice. Kilpailuviikkoja monilla ja yhtään kisapaitaa, niin tultiin etsimään tämmöstä Rossista. Joo, mä oon aina valmiina, niinku hyvin valmistautunut näihin juttuihin. Että... Jos löytää jostain vielä joku paikka, missä saa logoit näihin paikoihin. On siis vähän vaihdettu uutta tuulilasia. No sitten seuraavaksi paljastui, että What do you think? No, I can't understand him. Who is he? Lucas Rokonen. Chicken. Oh, what do you have? We got some steak. It's called picanha. Schleibach special. Here, have a piece. Oh my god. Or I will two. try this one. Joo, eihän tää kaunista ole, mutta varmaan ihan ravitsevaa. Tässä Monni puuhaa seuraavaksi. Tämmönen perinteinen pasta ja nyt testissä tämmönen, mikä tää? Kalkkunajauhelia. Kalkkunajauhelia. Catching you up. Bro, do finish. Oopsie kaksi kolmi. That's all I know. Alright, we're doing whole 1 CTP, Discmania boys. What? And yes, let's see. The youngest goes first. Okay, man. I will go with the DD3, alright? I started off tour last year with a slip on this hole, so hopefully we don't do that. Oh, horrible shot. I was phased. Wait, Well, no! so nice. He wants the smash bag. He wants the smash bag. Oh, he said not today. That's pretty close. Hyvä. I'm playing the FPO. Okay. No fuzzy.
You don't think fuzzies? Really? Oh no! Is that only like really? Yeah, only way. 2 off of 1. We got time. Yeah, man. No hat? You're not a hat guy anymore? I like the haircut. Irene. I feel like you have Irene. smash. Kakkosväylä avaus. Tästä varmaan ajalle fora jäljellä, vai mitä? Joo. Mutta joutuu varmaan heittää kumminkin nopeita kiekkoa vielä. Joo, nopea niin saa liikkumaan Niin. helpommin vasemmalta oikealle. Ja ainakin ton puun takaa pääsee sitten. Mä heitän kummatkin. Tästä on eka rysty MD3 ja sitten fore Nordic Venom 3. No, fly. On varmaan aika hyvä. Forehand guy. Ei! Oi! Tää tuli tähän tää fore vähän liian tiukka. Näköjään tuolla toi meikä rysty. I'm not a big fan of snakes. Moro, mitä mies? Viimeinen väylä alamäkeen, par 4. Meikä heittää tähänkin rystyyn. Tänne päädyttiin, aika ideaali paikka. Tästä on samalla kiekolla vaan. Kymmenen metriä ja vihdoin tää kierros on ohi. Boom! No niin, on aika viedä CTP-voittajalle palkinto. Täältä matka-alusta pitää kaivaa. Mä oikeastaan alun perin toin nää Suomesta Kevinille, kun ne on sen lempikarkkeja, mitä se syö Euroopassa. Jotain norjalaisia. All the way from Finland. One good shot pays off. Never stop believing. It can be you. This could be you, but it's not. It's me. I got unlucky. Okei, tää video olisi tässä. Nyt on niin kuin tiistai-ilta, eli huomenna keskiviikkona on vielä reenipäivä. Sen jälkeen torstaina on mun ensimmäinen All-Stars-kilpailu, mikä on kyllä erittäin siisti homma. Se on niin kuin tänä vuonna yksipäiväinen parikilpailu ja sitten perjantaina alkaa kilpailukausi Discraft Supreme Flight Openilla. Ja sinne kaikki paukut, ei mitään. Jos tämmönen vlogimateriaali kiinnostaa, niin laittakaa vain kommenttia alas. Tämä oli ihan mukava oikeastaan tehdä, että tässä näkee vähän meidän elämää ja treenaamista ja kaiken näköistä. Mutta ei mitään, nähdään seuraavassa videossa. Moro! This is Texas Roadhouse for Niklas. What was the song? Texas Roadhouse, here I come. I am Niklas from Finland.